Jep, eli meillä on Jukka Keskisipilä täällä mukana. Sä siirryt täksi kaudeksi tähän Blue Foxiin SPV:stä, niin miltäs joukkue on vaikuttanut tähän asti? No siis kyllähän joukkue on vaikuttanut todella hyvältä ja oli silleen helppo tulla itse siihen. Oli kuitenkin tuttuja pelaajia jo mulle mukana tässä. Hyvä meno ollut ja mä oon aivan varma, että se jatkuu hyvänä myös. Joo, sulla on entuudestaankin kokemuksia Blue Foxista. Sä oot pelannut muutama vuosi sitten täällä ja onko sama jengi kasassa vai onko paljon muuttunut sen jälkeen? No aika pitkälti on kyllä sama jengi myöskin, että nämä vanhat parrat ei ole lähtenyt yhtään mihinkään vielä, mutta pari uutta junnua sinne on tullut myös mukaan, että ihan kiva juttu, että pääsee vähän tutustumaan uusiin tyyppeihin. Kyllä. No jos puhutaan näistä peleistä, mitä on pelattu nyt tämän viikonlopun aikana, niin millaisia pelejä oli sun mielestä? Varsinkin Soren Gruppenia vastaan oli tosi fyysinen peli mun mielestä. Että se oli aika semmoista tyypillistä Ruotsin tai kansainvälistä peliä. Että se oli kovaa peliä, erilaista mitä Suomessa tulee. Ja vähän epäilen, että ei välttämättä Suomen divarissakaan tule ihan tuon tyylistä fysiikkaa vastaan. Ja Uumajan kanssa oli kyllä tiukkoja vääntöjä, mutta pikkasen ehkä he jäivät sitten tuossa fyysisyydessä ainakin Soren Gruppenia jälkeen. Oot SPV:ssä pelannut aika lailla puolustajana ja ehkä jopa puolustava puolustajana. Nyt näissä peleissä sä oot jopa kahdessa pelissä esiintynyt hyökkääjänä, niin miltäs se on tuntunut? Se on tuntunut todella hyvältä, mutta korjataan sen verran, että olen myös pelannut hyökkääjänä SPV:ssäkin jonkin verran. Että sillä tavalla ei ihan uusi juttu kuitenkaan ole, mutta mä oon ollut aina vähän sen tyylinen, että mulle kyllä kelpaa oikeastaan rooli kuin rooli siellä kentällä. Hyökkäys on maistunut, kyllä. Jopa piikin paikalla pelaaminen? Jopa piikin paikalla, kyllä. Pikkusen on pakko myöntää hakemista siinä oman pään puolustuksen sijoittumisessa, mutta ei tässä vielä kovin montaa matsia pelattu. Ja pääsit muutaman kertaan myös tekemään muutama maali tässä. Miltäs se tuntuu, että sain semmoinen mahdollisuus? No, sehän tuntuu todella hyvältä, varsinkin kun hyökkääjänä pelaa. Että sehän mitataan aika pitkälti tehopisteiden määrässä sitten hyökkääjänä, että onko siellä ollut oikeasti hyvä vai mitä on tehnyt. Ja mä en todellakaan ole maalia viime aikoina paljon tehnyt, niin kyllä se maistuu, vaikka harjoituspeleistä on kyse. No onko valmentajan kanssa keskusteltu, että tuletko pelaamaan enemmän puolustajana tai hyökkääjänä kauden aikana? On siitä keskusteltu ja tällä hetkellä näyttäisi, että se on tuo hyökkääjän tontti, josta nyt lähdetään ainakin liikkeelle. Mutta sitten mulla on kyllä se valmius sitten siihen puolustajan rooliinkin, että jos tulee jotain muutoksia tai jos homma ei sitten toimikaan enää tuossa runkosarjan aikana. Että jos ne maalihanat tyrehtyy saman tien, mutta ei kai ne tyrehty. No joo, kiitos tästä haastattelua ja onnea kauteen. Joo, kiitoksia paljon.